Onko sulla tiket, jos mä en löytänyt? On mulla se paperilappu. No vittu, iso lento. Thai Airlines. Thai Airlines. Bangkok. Mikä? Thai Airlines Bangkok on speed. P21P26. Ei oo auki varmaan missä. Onks mitä? P2. Aa, se on tuolla toisella puolella. P21, P26. Joo, aina. Kaikki haluaa tulla. Miten pitää katsoa noin viisumit ja oleskelu. Pitääkö se sekin? Haluatko senkin vai? Joo, mä haluan katsoa. Kalau kabinnya perlu dicek. Kartu tarviiko oleskelulupa mana? No, mun pitää laittaa reppuun.
Se on varmaan tuolla... Ei, me menee heti. Joo. No niin. Kaikki on. Missä se on se? Turvatarkastus. Varmaan täällä. Euro 17.1. Huono lentokentällä. Minä otan kortilla. Tuolla on Starbucks. Täällä on kyllä International. Jos et sä haluu mennä tänne Starbucksiin. Vai haluutko? Ei se tarvitse. Ratipoita on tuolla sisällä. Niitä voi olla tuolla sisälläkin. Isä, minä haluan mennä kauppaan.
Siellä on Marko. Marko Parpersu. Kysypäs vielä tuolta ukolta, missä sun. Tuolla on veron palautus, jos haluaa. Ei ole mitään kallista. Thank you.
Jaha. Nyt täytyy laittaa kamera pois. Aha, sama. Mikäs pintu se oli, 7? Mm-hmm. On startupsi. Olikin nyt tää helppo toi. Helppo. Perhatian panggilan kepada Bapak Francois Adriel Tarigan. Panggilan kepada Bapak Francois Adriel Tarigan. Penumpang pesawat Garuda Indonesia dengan nomor penerbangan GA860 tujuan Hong Kong. Segera naik pesawat udara ke pintu 2B. Terima kasih. On. Tulla 7 sitten. Joo, se on. Thank you.
dosen itu kan dia akan di orang keluarkan gara-gara yang si Mark ini siapa ya yang teman dia itu yang takutin dia itu gara-gara itu banyak tuh siapa dia namanya Abu padahal itu dia naik kemarin itu Abu kan sekarang dia udah radikal ya kan dari cuma si Abu dia namanya itu jadi siapa gitu ada orang yang satu dosennya aja kan 300,000. Ya, aku suka dari dia ini sih pembawa acara. Tapi skillnya bagus komunikasi. Yes. Kayak tertata banget. Tertata rapi banget. Tapi pasti dia bagus. Iya. Kontennya tentang skin care. Aku pernah lihat kan. Masuk ke dia. Dia pulang dari yang kayak aku Korea waktu aku di jalan gila sih dia putih tapi dia tadi tuh punya sih pendek kalau tuh gue banget pokoknya itu kayak orang baik banget. Onko mitään? Ossatta 1,5 ja tässä meidän kolmonen. Ommo se vaan. Kolas tuo. Mbak, kalau ini berapa? Sama. Sama, sama cuma beda warna aja. Sama, terus 1000 million of fish. Aika kallis, mutta hieno. Mm. Tai vajanti ja tommos. Niin joo. Garuda Visma Pichana ei. Mm. Mitä nyt rapaa?
Jos haluat, niin osta. Kumpi? Varmaan se isompi kannattaa ostaa, mutta se on kallis. Tämä ei. Ei. Ei se ole oikein Indonesia. Tuo on hienompi, tämä kanapu. Kalo ini 2.500.000. 2 miljoonaa fish. Se on kallu. Tapi berat banget kayaknya yang ini. Ini berapa tadi? 1.380.000. 1.300.000. Niin, jos se... Ei täällä oikein mitään muuta. Meillä näitä vajankeja on. Ei oo. Vai haluatko sä tämmösen? Ei tuo. Ehkä niin. Tuo näin. Jos sä haluat, niin osta. Vai osta. Ei oo. Mut ei ollut tossa... Onko se joku 70? Onko se vähän kallis? No, mutta... Mutta se on hieno. Niin, se on yli 100. Osta sillä kortilla. Tässä on meidän. Mutta tää, voihan täällä olla jotain muutakin vielä. Mutta... Thank you.
social, oke? Thank you.